ja kotijoukkue voitti 6-2. Otetaan päävalmentajien kommentit ja Janne Sinkkonen IPK. No joo, eihän siinä epäselvyyttä sitten, että kumpi tosilla se oli parempi. Toinen ilta putkeen, että me aloitetaan, tullaan peliin ihan hyvin ja pystytään syöttämään ja meillä on tuet niin omissa kuin hyökkäysä ollaankin lähellä ja se ensimmäinen ero oli sitä kautta ihan jees. Toinen sitten, kaveri nosti varmaan aika paljon tasoakin siinä omaan tekemiseen, mutta niin kahdesta hyökkäyspääaloituksesta, toisesta maali, läpiajo maali ja toisesta taisi tulla sitten jatkumana jäähy siinä ja sellaisia virheitä, joissa ollaan kaksi kertaa päästä läpi noin laadukkaita kavereita. Jos kaveri olisi päästänyt meidän kaverit läpi, niin kyllä me kyllä taas varmaan noin laatupaikoissa sitten joku tehty, mutta no me tehtiin tänään ne virheet siinä ja kyllähän kaverilla on hyvä hyökkäys, miksei puolustuskin, mutta se, että ennen kaikkea tuo hyökkäyspää pelaaminen näkyy tänään, sai meidän tahtaalle monessa tilanteessa, mutta nyt on vaikea jakso meidän nipulla ja mun tehtävä on auttaa noita ja tai itse otan takaisin, ei mun tehtävä auttaa, vaan meidän yhdessä tehtävä se homma, että me mennään takaisin siihen alukauden hyvään pelaamiseen, mitä meillä siellä oli, että tällä hetkellä 20 minuuttia, kun pelaat hyvin, niin se ei vaan tässä sarjassa riitä, että kai tuo kolmas erä sitten jollain tavalla oli ok, mutta siinä oli niinku, se meni pelailuksi varmaan puoli ja toisin, mutta erittäin pettynyt, en siihen pääse mihinkään. Tarkoitus oli ihan muuhun erilaiseen lopputulokseen kuin tämä oli. Ja onnittelut kotijoukkueelle, ansaitsi takuu varmasti nuo pisteet. Kiitos. Kiitoksia. Ja Mikko Heiskanen. No mä oon tyytyväinen 3 pisteeseen, mutta en kauheasti tuohon peliantiin. Tietysti onnistumisia tuli ja maaleja tuli. Mutta Jasi tuossa hyvin sanoi eka erä. IPK oli hyvä siinä, mutta se oli kyllä myös meidän varmaan yksi kauden heikoimpia esityksiä se erä. Ja oltiin kyllä niinku se huolimattomuus ja 3 jäähyä siinä aivan typeriä jäähyjä. Ja kaveri ehkä sitäkin kautta sitten pääsi paikoille. Mutta se oli ihan karmeita kyllä. Ja ekalla erätauolla sitten vähän juteltiin. Ei hirveästi nostettu kuitenkaan ääntä, mutta juteltiin vähän poikien kattoilla. Ja toinen erä sitten 5-0, johon se peli sitten ratkesi. Toki saatiin siinä vähän onnekkaitakin maaleja, että läpiajoja 4 polkkarin kautta ja 0-kulman takaa Veskan kautta ja kaikkea tämmöisiä näin. Mutta ne tietysti täytyy varmaan ansaita, en tiedä ansaittiinko niitä, mutta ne nyt tänään pomppi sitten. Tapettiin se peli sitten siinä toisessa ja 3. erä oli sitten pelailua, mutta mun mielestä niin kuin valmentajan näkö, en tiedä miten Jasi näkee, mutta ei kauhean laadukasta peliä nähty tänään kyllä, että kiekon menetyksiä tai tommosia niin kuin kiekollinen peli oli ihan niin kuin varmaan aamupäivällä pelasi niin kuin junnut paremmin kiekollista peliä kuin me tänään molemmat joukkueet ja semmoista vähän oli sinkoilua ja sekoilua, että ei ollut kyllä oikein niin kuin päätä eikä häntää, mutta niin kuin sanoin 3 pisteeseen tyytyväinen, pimeitä aikoja tässä eletään ja aina kun pystyt sen 3 pistettä ottaa, niin eihän siinä voi olla kuin tyytyväinen. Kiitos. Kiitoksia. Onko mediaedustajilla kysyttäviä? Jos oikein katson otteluohjelmaa, niin revanssin paikkahan tulee heti keskiviikkona, että jälleen on samat joukkueet vastakkain sitten tällä kertaa Iisalmessa voitot 1-1 tähän mennessä. Ei muuta kuin kiitoksia päävalmentajille ja IPK:lle hyvää kotimatkaa. Kiitos.